Tervetuloa Johanna Strömsö nurkkaan. Tänään me katsellaan vähän, miten tämmöisiä silkkipyykkejä pitäisi käsitellä. Tässä me ollaan pesty valkoisessa Villa käsinpesuohjelma 30. 1000 kierrosta. Nice. Oli Rainbowin silkkipyykkiainetta ja vähän pyykkietikkoa. Minkä hajuista pyykkietikkaa? Oli semmonen bergamotlime. Tosiaan, silkkipyykeissä tärkeää. Kato sauma, mikä on ommeltu, hellästi, venytä vähän. Tehdään tästä vähän dynaamisempi. Käydään koko tää alue läpi, että saadaan sieltä noi rypyt pois ja sitten hellästi vähän vedetään, että Fuck yeah, tää on cinema. Jos on vääntynyt, jos on tätä vaikka huivina käytetty, niin vähän on lapsäide, tommonen vino. Tää voi kääntyä ihan just näyttää, mutta sitten kun sitä laitetaan kuivuun, niin vasta on, että kuivatetaan niin päin niin kuin sitä käytetään. Tosiaan tää on tämmöisenä kolmiohuivina yleensä. Voidaan laittaa se kuivuun tällä tavoin, niin sitten se voi käärästä siitä. Ja ei muuta kuin rekille ja kuivumaan. Muut huivit, sama periaate. Tää on vähän pidempi, niin voidaan heittää tää suoraan tuohon enkariin. Tällainen näin. Sitten on tärkeää katsoa, että siinä on saumat suorassa. Tää on... Sori, mä naurattaa toi hiusten kuivaa ja ei mikään tästä. Sä teet tosi vakavaa työtä, jota mä arvostan. Tää on tavallaan, kun eletään tämmöisessä yhteiselossa, tämmöisessä kommunikaisessa, niin pitää oppia ymmärtää sitä, että kaikki tekee omia juttuja omaa aikaansa. Et me osataan kunnioittaa toistemme tilaa. Hyvä me. Hyvä me. Se on hirveän hieno. Ja sitten jos ei kokonaan mahdu, niin sitten sen voi taittaa. Mutta jos taitat, niin taitat tasaisesti. Muista, että vaatteiden oikea oppinen, peseminen ja kuivattaminen on vahva perusta kaikkien vaatteiden hyvinvoinnille ja ylläpidolle. Voitko sä todella kutsua itseäsi skenettäjäksi, jos sä et silitä sun vaatteita? Damn. Sä esität täällä todella hyviä kysymyksiä tänään. Tää on toinen tapa. Ottaa kulmista kiinni ja sitten vähän heilauttaa. Toimii, jos on iso huivi. Hei, superhyvä. Mä opin niin paljon. Näissä silkkihuiveissa kannattaa varoa sitä, että osassa on käsinommellut reunat. Elikkä tästä näkyy, tää on koneommel. Että tää sietää vähän enemmän semmoista vetoa. Voidaan vilkaista, jos on käännetyt reunat. Ja tässä tosiaan on käsin päärmätyt reunat. Kuten huomataan, nämä on kierteellä. Näistä pitää ottaa tosi hellästi ja tasoittaa toi reuna. Katsoo, että toi niinku veto siinä reunassa pysyy tasaisena. Saisiko managerilta sais kirjoittaa? Joo, ei mitään, ei midi. Tässä on, muista pettää sit toi etiketti. Kuiva ilma. Meillä ei makseta tästä. Okei. Joo, et sä oota. Fuck. Joo, tää on hyvä. Tää on superhyvä. Joo, okei. Hei, superhyvä. Ei makseta. Täällä on sukkia. Se on vähän sitten kiusallista, jos on toinen on semmonen kireä sukka ja toinen on vähän löysä ja sitten koittaa mennä vaikka päivälliselle ja sitten toinen sukka lipsahtaa jalasta kesken puheen. Ja siinä vähän jäi kenkä sinne lavalle ja itku kurkkuun. Mutta... Ei kelaa kuinka silleen rankkaa toi ois oikeasti. Silleen se nöyryytyksen määrä tai että silleen sun pitäisi kohdata ne ihmiset sit myöhemmin. Silleen ihan... Siis mähän oon kohdannut ton. Holy shit. Siis tämähän oli mun tarina. Tää oli mun kokemus. Oh my, mä oon niin pahoillani, että sulle kävi tolleen. Mä vedän vähän hitaalla, niin mä en tajunnut, että se oli sun story. Mä olin silleen, jollekin on käynyt näin? Holy shit. Eräs ystäväni. Joku, joka tunnen todella hyvin. Ystävättäreni kuoli tällä tavalla. Ystävättäreni kuoli tällä tavalla. Jotkut vaatteet, jotka on tarpeeksi painavia, tämä nyt näyttää vähän ryppyseltä, mutta jos mä vähän heiluttelen sitä, sit se laittaa kuivuun, niin sit se vaatteen paino vetää se itse suoraan. Okay, next thing. Paita. Siitä vaan reunat. Niin kuin näette, mitä mä teen, että eihän tässä kohtaa te olette jo oppinut ja voitte vaan pitää tätä siinä taustalla. Että... Jos joku haluaisi vaikka nukkua tähän. Tässä voi olla silkiasettelu ASMR. Eikäläisille, jotka siitä tykkää. Että tässä
Liikkeen nimi oli Vaikeneva kurkka Unkariin. Okei, näitä on kyllä silleen viivyttävästi. No, en tajunnut, että näitä on näin paljon. Tässä oli kuitenkin hyvin näitä eri osa-alueita. Oli vitusti huivia, mutta sitten oli kans paitaa. Jos on jotain merkittävää, niin we'll figure that out. Okay.